Okei. Okay. Yksi, kaksi, kolme. Ne. Sama. Yksi, kaksi, kolme. Ne. Ai! No. Tämä oli tribuutti Maan Venture-showlle. No, ei auta. Ai. No niin, minkä? Naama. Ei naama. Minkä? Todellakin naama. Naama. Ei naama. Naama. Ei naama. Patta. Eikö? Naama. Yleensäkin haluaa naama. Ei naama. Mä oon kiellyt. Ei miss ohjaamusta huudeta, että ei naama. Naama. Ei. Joo, joo. Kyllä. Sen verran uskaltaa näin naamaa. Mä oon täällä sun tukena, niin Jasmin on, että... Sieltä, hei, jätkät! Hei, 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 kolme, kaksi, yksi! Apua! Joo, joo. Nuovaa! Tämä on sairaan. Ai, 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 ai. Oi, oi. Kiitos. Ja sit toi päästään niittaamaan sua takapuoleen. Aika semmonen... Aika hyvin virkisti. Mikko, selviitsä tästä oikeesti? Pakkohan selviä.